Ja terve taas YouTube! Nyt tehdään se asia, mikä olisi pitänyt tehdä kauan sitten. Niin. Aivan sama. No niin. Ja Happy Feelsin parissa tällä kertaa yritetään olla mahdollisimman vähän tätä kameran kanssa pelleilyä. Ja minun mahdollisimman vähän ei tule olemaan mahdollisimman vähän. Tuossa. No niin. User level. Aivan sama. Revel. Vai miten se meni? Aivan sama. Se on kyllä sanat niin hukaiset, että huhuhuhuhuhuh. Nevest. Bleakout. Ja etsitään. Chalando. Ette näe sitä. Hyvä. Very good. Mutta kuitenkin. Ei se haittaa, kun tuo kameran tuolle. Minä nyt ei oikein mitään. Noin, nyt se näkyy kuitenkin täälläkin. Glass break. Nee. Spikefall Pro. Elikkä noob, bad, better, good, very good, nice, pro, god. Ja mehän olemme tietenkin jumalia. Ekalla läpi. Vetäkää perässä. Spikefall Pro, huutomerkki. Ja tekijä on LOLspielerip. Vetäkää paremmin. Ekalla yrityksellä. Vetäkää paremmin. Rope swing. Näistä minä pidän. Kuten myös sword throwista ja muusta semmosesta. Tadaa! Olemme apinoita, jotka eivät näköjään onnistu tässä. Hop. Ai. Jatketaan nyt vaan. Eihän meillä ole tuossa pikkuinen tommonen kaulaväli tuossa, mutta... No nyt se sitten irtos. Okei, tämä ei niinkö mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Jup. Jup. Ui. Jup. Jee. Katkeas nyt. Rup. Noin, sinne meni jalat. Mutta emme tarvitse jalkoja mihinkään. Mikä se tämä on? Murhaamislaiteko? Yes! Yes! Eli semmoista. Ottakaus vähän, sen laita vähän ääntä. Aivan sama, aivan hitsin sama. Ei mennyt vaan parisekkaan. Matrix. Are you a pro? Yes! En ollut valmistautunut. En ollut vieläkään valmistautunut. Enkä vielä. Noin, nyt minä olen valmistautunut. No! Voitto. Eli tekkitistä se talonteko ja ehkä toinen, mutta tästä tulee nyt 2 episodia. I like it. Propellimies. Shit is key. Ei lagita. Okei, tämä ei ole hyvä hetki tähän. Breakout tutorial. Yeah, Zombie Apocalypse. Vai niin? En osaa englantia. Vaikka itse niin luulin. No eiköhän tämä ole sen aikaa. Aivan. Voisitko mennä kenties pois tieltäkin?
Ei, Lakita, ei. Mikäs tässä nyt Nikola kiittää? Aivan sama. Boko Impossible. Tästä minä pidän. Itse osaisin tehdä oikean Impossible. 2 harppuunaa vaan kummallakin puolella ja maali on 5 kilsan päässä. Ja tämä ei lakita. Ei muuten yhtään lakita. Mukava kun lakiittaa, eikö se olekin? Hei, kill JP. Tämä tehdään. Tämä on pakko tehdä. Shooting zone. Bye bye. Miksi? Onko tämä pakko lakiittaa? Sinne. Joo, miten tuo tapetaan? Mä heitän sen kyllä tuonne taakse. Huijasin, hihi. Tuolla on 1 tykki. Joten miten siitä lensi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 harppuuna. 1 tykki ja 8 harppuuna. Logiikkapelejä, logiikkapelejä. Tiedän, logiikasta ei pitäisi koko ajan valittaa, mutta aivan sama. Press C, yes. Nämä on just näitä parhaita. Muuten, jos itse teette tämmösen, laittakaa ihmeessä. Mä haluan kyllä katsoa, minkälainen se on. Faniposti olisi muuten ihan mukava tehdä, mutta en oikein luota teihin suurimman osaan. Koska olen nähnyt semmoisia, jotka eivät ole kovin mukavia. Ai niin joo, mennäs unohtaa sanoa. Ajattelin, että jos saa 20 subia, siitä pitäisi olla joku spesiaali. Joten jos otetaan 20 subin spesiaali, 1 videopäivä, mihin minä yritän pyrkiä. Eikä, jos koulu on 2, mä teen 8 videota, mä voin tehdä 4. 24 videota. Plus sitten syönnit ja kaikki, niin se menee 20 videota. Eli 20 supia, niin yritän pyrkiä, en voi luvata mitään. Yritän pyrkiä saamaan 20 videota. Ja tämä lakiittaa kyllä niin paljon, että mikä nyt teillä kiittäisi? Kyllä mä yhden tiedän. Search by name. Elikkä Sport Throw. Nämä eivät kuitenkaan lakita. Ja näitä on silti ihan mukava katsoa. Ehkä. Sport Throw Secret. Minähän löydän sen. No niin, missä on Secret? Akku on vielä tyhjä. No niin, nuupi tapettu. Ja ottakaapas vähän se. Laitan laturin. En kyllä. No, tästä videosta tulee vähän lyhyempi, koska ymmärrätte kyllä varmasti miksi. Ja jos ette ymmärrä, niin olette kyllä aika tyhmiä, jos ette ymmärrä miksi tästä videosta tulee. Olisiko noin 5 minuuttia lyhyempi. Ja täällä on vieläkin.
Ok, elikkä... Ei tästä tullut mitään. Video oli siinä.